Kilpailussa mukana Ramirent. Kotikatsomon eväät tarjoaa Kotipizza. Tervetuloa takaisin seuraamaan NPDG Tyyni 2021 turnausta, ja tänään ollaankin siirrytty Nevaksesta Ford Disc Golf Parkkiin Tuusulaan selostamossa. Tuttuun tapaan Mikko Hakulinen ja Jaani Länsiö. Tervepä terve kaikille. Ja jännä on tilanne tällä hetkellä. Kisaa johtaa Oskari Wikström miinus 11 tuloksella. Ja Oskari oli 2019 Tyynessä 23. Ja tiukkaa on siinä kakkospaikallakin Ville Ahokas, King of Kippa Suo, miinus 10 ekan kierroksen tuloksella. Ja samaa tulosta pelasi myös Luukas Rokkanen. Luukaksen reitingi 1005. Ja sitten itselle ihan täysin uutena tulokkaana Aapo Karhi. Aapo on Forssasta ja reitingi 977. Mielenkiintoinen kortti meillä on, Jaani, tässä käsillä. Ja todella mielenkiintoinen kortti. Mä odotan näkeväni niin kuin hienoa läheripeliä, koska tää on rata, jossa pitää todella pysyä väylällä. Ja jos et pysy, niin sitten ruvetaan miettimään, että nyt tehdään lähäreillä tää peli. Juurikin näin. Ja aloitetaan tältä avoimelta yllätys ykkösväylältä, joka on 221 metrinen par nelonen. Ja avaus tosiaan tuohon avoimelle kentälle pelata, ja siitä sitten jatkoheittoa tänne korille, mikä on jo sitten täällä metsässä. Se antaa vähän osviittaa tulevasta niin sanotusti. Kyllä, mutta onneksi tässä saa heittää aika vapautuneesti tämän avauksen. Se on aina kun rundi alkaa, niin siinä on pieni ylimääräinen tärinä, mutta tässä saa ravistaa kaiken pois käsistä. Se on juurikin näin, ja kisaa johtava Oskari Wikström. Tämä on ainakin niin Oskarille tehty tämä eka väylä, kun tosiaan tuon avauksen saa painaa niin pitkälle, kun vaan kädestä poveria löytyy. Se tavallaan on näin, mutta sitten sillä ei oikeastaan hirveästi väliä, että heitäkö se 150 metrisen vai 130 metrisen tässä. Että se 20 metrin ero siinä ei hirveästi vaikuta lähäriin. Tässä Oskari ottaa vielä loppupomput tuohon. Noin 150 metrin kohdalle tuossa tommonen pieni tolppa. Se on 150 metriä suunnilleen. Toisena heittovuorossa kilpailussa jaetulla toisella siellä oleva miinus 10 tuloksella Ville Ahokas. Villen pelaamista on kyllä täällä mielenkiintoista päästä seuraamaan. Ville on tunnetusti myös osaa noi pienemmät käpit, ja täällähän sitä taitoa sitten tarvitaan. No, Ville on metsien mies. Ja hyvin näyttää sieltä halodessu lähtevään. Tulee kans pitkälle. Hiedo kontrolloitu heitto siihen. Noin 140 kohdalle. Sitten jää semmonen pommihysse tyyppinen lähestyminen. Tuossa on korotettu kori, että se mielellään kyllä lähestyy todella korin juureen. Eikä halua jättää yhtään puuttia. Tässä on aika tärkeää, että sen korin näkee. Jos heittää vähäkään liikaa vasemmalle, niin korjaa ei näe. Tämä ei ole liikaa vasemmalla, päinvastoin. Joo, kippo aika pahasti yli, mutta tosta on vielä ihan pöydinkin pelattavissa. Neljäntenä heittovuorossa kilpailussa. Ehdottomasti. Tällä väylällä ei oikeastaan ole minkäänlaisia muita riskejä. Tuossa vasemmalla kulkee autti. Et jos sen selvittää, niin kaikki on tehtävissä. Aapo näyttää siinä mallaileva kämmen avausta. En ole tosiaan Aapon pelaamista ennen nähnyt. Mielenkiintoista päästä seuraamaan. No, tämän heiton perusteella ei voi tehdä minkälaisia johtopäätöksiä. Se lipsahtaa selvästi liian aikaisin käsistä. Joo, siinä on varmasti tämän videokortin oma painaa, niin kuin näkyy, niin yleisöäkin on aika paljon mukana. Jos ei ole tottunut pelaamaan tollaisen yleisön edessä, niin siitäkin tulee pientä jännäriä. Totta kai. Se on hyvä käydä opettelemassa sitä yleisön edessä pelaamista. Jokainen se joutuu joskus kokemaan näistä kovista pelaajista.
Tää jää ikävästi puihin. Tuolta ei enää birdia tehdä. Apukin joutuu heittämään tuolta aika korkeita hyseriä tuommoisen puusaarekkeen oikealta puolelta. Ja pääsee yrittämään ehkä semmoista pitkää puttia. Mä en silti usko, että Aapo lähtee hakemaan tuohon korotettuun koriin. Siinä on omat riskinsä joo. Korotettuun koriin pelataan. Ja voi olla, että ykkösväylältä ei vielä ihan niin isoja riskiä lähetä ottaa, vaan pelataan se varma paari ainakin pois. Mutta Aakkaan Ville tulee tosi hienosti siihen ihan 3-4 metriä. Joo, ei ole varma paar. Mä sanoisin, että se on varma birdie. Ei viitti jinksata nyt. Ei, me ollaan nähty, että miten niissä käy. Siinä Oskarilla lähti vähän väärässä kulmassa, jäikö vähän sormiin ja pyörähti. Mutta ei tainnut auttiin mennä. Se näytti, näytti tosi pahalta, mutta mä luulen, että siinä oli vähän puilta pientä myötätuntoa. Ei tainnut mennä auttiin. Ja Luukas sieltä vaan pelaa varman lähärin siihen. Näin. Oskari ei edes lähde hakemaan, mikä on varmasti ihan fiksu päätös tässä vaiheessa kierrosta ja ylipäänsä tässä vaiheessa kisaa. Ei ole mitään syytä ottaa tyhmiä riskejä tässä vaiheessa. Joo, ei varmasti. Ja erot on tosiaan aika pieniä tällä hetkellä, kun täällä tokaa kierrosta aloitellaan. Siinä ei voi vielä seiftailla omaa paikkaa, mutta ei kannata vielä lähteä riskeeraamankaan. Näin just. Aika ennakkoluuloton haku oli kuitenkin Aapolla, että se oli selvästi tämmöinen puolittainen yritys vähintäänkin. Siinä on paloputti, tämä on aika jännä paikka. Ei pienintä epäilystä. Ei, ihan täydellisesti sieltä paari pelataan korttia. Tässä olisi nyt Villellä mahdollisuus ottaa heti Oskari kiinni ekalla väylällä. Joo, ja näin tapahtuu. Kyllä, tuttuun tapaan Ville sen sieltä hoitaa. Luukas pelaa siitä varman paariin ja samoin tekee Oskari. Ville on yksi Suomen parhaita puttaajia. Erittäin kaunis tyyli, tommonen sähäkkä spiniputti, joka vaan leijailee. Väylä 2, par 3, 76 metriä ja tosta lennettiinkin tuplamandon ohi, mikä on alussa. Ja sitten ehkä tarvitaan jo pientä tuuriakin, että tästä metsäpillistä päästään läpi. Vasemmalla puolella tuolla kulkee OB-alue, joten siinä on riski, jos puista tulee kikkeä, että jopa sinne pyörähtää. Noin. No sieltähän se tulee, mutta mandosta sentään läpi. Nyt taisi mennä sentään, että jos joo. Jotain positiivista tuosta hakee, niin sitten se. Oo, Ville näytti vielä ihan hymyilevää, että ei myyty maata heti tuohon heittoon. No, sieltä suupielestä kaivoi esiin pienen hymyn kuitenkin. No, Oskarilla oli vaikea heitto, tai tulee vaikea heitto tuosta kakkosheitosta. Ja toi on just se, mikä tässä käy, että vaikka sä pääsisitkin mandosta läpi, niin väylä ei ole missään vaiheessa siinä, että tuolla on puita kymmeniä, johon sä voit osua ja sitten mennään kauas. Ja se on tosiaan vähän tuuristakin kiinni. Tää on vähän jyrkässä kulmassa, hyserillä lähtee tonne puiden sekaan, mutta tosta pääsee jo hakemaan birdia. Joo, se oli ihan hyvät puuosumat sinne loppuun, niin siellä on vielä ihan chanssi birdiin. Näyttää siitä, että Aapo on forepainotteinen pelaaja, että ykkösellä avaus ja kakkosellakin avaus forella. Ikävä osu, mutta ei jaksanut onneksi ne auttiin asti ja nyt on Villellä aika työ täältä. Täältä. Ja tää ei oo missään mielessä helppo. Ei missään tapauksessa. Pokia safe täältä. Mutta
Hieno niin, lähestyminen. Puhuttiin Ville. Ville on kova näissä. Joo, hän viihtyy metsissä. Vähän kankeita alkuruntia nyt Oskarille. Tässä ei ole ensimmäiselläkään väylällä ollut kovin varman näköinen se lähäri. Ja tämä oli vähän samanlainen, että ikään kuin jää käteen. Ensimmäinen oli Fore ja tuo oli Backeri, joka jää käteen. Pitäisi rauhoittaa peliä. Joo, sieltä nyt vaan, että tuon korin lähden pientä yritystä sai, mutta aika lailla pokia vaan pelataan. Täällä Aapo ei ole niin pahassa paikassa, tosta pääsee kyllä. Ja oli joku näkö yrityksenkin sai. Oli taas rohkea yritys. Ihan niin kuin ykkösväylälläkin rohkea yritys ja pieni paluputti tuohon jää. No, aika ikäviä puita kuitenkin, että jos sä heität 5 metriä pitkäksi, niin se ei ole välttämättä helppo paluu. Hyvä yritys Luukakselta. No, vähän jäi mallaille, pikkasen olisi voinut nostaa ylemmäs. Taas nyt Ville tärkeä laittaa ja sieltähän se sen naulaa. Hyvä poki seipä. Joo, tuota on kyllä ilo katsella tuota puttia. Villellä on hauska tuommoinen sihtaus tuolta. Hän niin kumartuu tuohon kiekolle ja sitten tökkää sen tuosta oikein rintalihaksen edestä kovalla spinillä. Nyt tässä on tämä Aapon paluuputti. Ja saa tavaraa. Hyvin varman näköinen. Kyllä. Tosi kiva nähdä, että tuommoiset ykköspoolin tai ykkösryhmän paineet ja yleisö ei näytä päässeen Aapon päähän. Oskarilta aika tommonen tulinen tökkäys koriin. Joo, sieltä nyt sitten Villelle ja Oskarille bogit ja Luukas ja Aapo ottaa paarit ja sitten siirrytäänkin väylälle 3, joka on par 4, 173 metriä ja avaus täytyisi tästä metsästä päästä tähän avoimelle ennen kuin tämä kumpu alkaa. Tuohon kumpun alkuun kun pääsee, se on jo täydellinen avaus. Sitten lähdetäänkin lähäriä pelaamaan tänne korille, mikä myöskin sijaitsee kummun päällä liian pitkäksi. Sinne ei kannata vetää, sitten sieltäkin on aika homma pelata takaisin. Tässä on oikeastaan, että jos sä heität pitkäksi lähestymisen tai lyhyeksi lähestymisen, niin joutuu puttaamaan tosi jyrkkää ylämäkeä, eikä koria näe. Että tässä on tärkeää saada avaus sellaiselle paikalle, että et se joudu riuhtomaan. Esimerkiksi tähän. Luukas sieltä. Esimerkiksi juuri tuo ihan käsittämättömän hyvä avaus Luukakselta. Joo. Oppikirjan mukana. Ja kolmas Fore-avaus peräkkäin Aapolla. Selvästi on joo Fore-painotteinen toi Aapon peli. En ihmettele, että on. Huhhuh. Joo. Ja onhan siitä metsässä hyötyä, että sä näet koko ajan ton väylän, koko vauhdin ton ajan. Kyllä se ehkä helpottaa tuohon siittaamiseen, heittää Forea. Ville siitä lähtee mallaille päkkäriä. Hyvin kääntää yli pikku puuosuma, mutta se oli onnekas. Se oli onnekas, että oli sen verran smoothi heitto, että tosta ei ihan hirveän isoja kikkejä olisi varmaan tullut muutenkaan. Oskari pelaa vähän matalempaa, joo. Mutta hyvät skipit sieltä. Loppuun. Pitkälle silloin tulee. Neljä erittäin onnistunutta avausta peräkkäin. Tämä on hyvin harvinaista herkkua nyt tarjolla katsojille. Tästä tosiaan on pakko heittää tosi korkeaksi tämä lähestyminen, että pääsee tuonne ylösasta. Tuo on yllättävän korkea tuo kumpu, sitä ei ihan tästä kuvasta näkään. Hyvän linjan saa Ville sieltä ja sehän tulee todella hienosti. Siinä on täydellinen oppikirja tähän väylään. Mä
näyttää aika kovalta. Vähän liikaa vasemmalle. Tosta jää kyllä ainakin semmoinen 10 metrin putti Luukakselle vielä. Joo, mutta turvalliseen suuntaan siellä ei ole pudotusta takana, että siitä pääsee kyllä yrittää. Tässä on nyt melkein yhtä pitkä putti, mutta just toisesta suunnasta sitten Aapolle. Nyt näyttää, että on pikkasen liian kova tää Oskari. Se tulee nyt pitkälle ja putoo sinne. Joo, siellä oli selvästi joku etsintäpartio myöskin laitettu asialle. Ja sieltä onneksi löytyy. Tuolta ei välttämättä nimittäin löydy kiekko, tässä on noin korkeata toi heinä ja nokkosta ja horsmaa. Ja se on sen verran korkea toi, mä luulen, että Oskari ei edes näe koria. Just näin hän käy katsomassa, että missä se kori onkaan ja lähtee sitten sokkona yrittämään. Aplodien arvoinen suoritus kuitenkin. Nyt pääsee Luukas tästä kyllä yrittää siellä. Paljon alkaa, on tuu tai tuulee siellä. Vaikuttaa. Vähän jää taas alarautaan. Oli tuo toinen alarautaputti. Joo, ja sitten kun tollasia putteja jättää paljon, niin valitettavasti tulee. Ja taas Aapolta hyvin tämä ennakkoluuloton kova putti. Että hän ei selvästikään lähtenyt seittailemaan, vaan hän lähtee tekemään tulosta. Siinä on vaan nyt kyllä se riski, että sitten kun noita paluuputteja joutuu tekemään monta peräkkäin, niin jossain vaiheessa se saattaa mennä päähän. Jos käy näin. Kyllä, siitä nyt valitettava missi. Juuri näin. Ja... No, poki kuitenkin vain kortti. Ja toi on tärkeetä, että jos ottaa ton linjan, että nyt laitetaan pitkältä sisään, yritetään pitkältä sisään, niin sitä ei pidä muuttaa myöskään. Että sit se niin kuin mentaliteetti pitää säilyttää. Hieno birdie kyllä. Joo, sai paikattua ton edellisen väylän pokin kuitenkin tuolta pois. Väylä 4, 120 metriä, par 3, ja tämmösen kanjonin yli lähdetään heittelemään, ja väylähän taittaa sen jälkeen vasemmalle, niin kuin tästä näemme, ja sitten tullaan vielä inan oikealle, ja kori on täällä pienessä taskussa, ja sehän ei tietenkään tonne korille näy, että nyt lähdetään vähän sokkona heittelemään. Tää on just semmonen heitto, että laitetaan tonne noin jonnekin taivaalle ja katsotaan, sattuisiko se menemään puiden välistä. Onhan siellä ihan selvä aukko, mihin voi tähdätä, mutta sitä aukkoa ei tonne tiille ihan näe. Et se pitää vaan niin kuin olla lihasmuistissa ja harjoiteltuna tää heitto. Aika kova vastatuuli siellä näyttää olevan. Ville ilmeisesti sen takia valitsee tommosen matalamman linjan. Kyllä se siellä jossain kympiringin tuntumassa. Kympiringin tuntumaa. Hyvät skipit otti tosta. Sehän olisi voinut skipata vaikka minne, mutta onneksi skippasi suoraan eteenpäin. Ei osunut mihinkään käpyyn tai kantoon. Ja Luukas lähtee paljon korkeammalta hakemaan. Joo, katsotaas mihin tippuu. Ei ihan nähnyt, mutta varmaan sinne apot samoille hujakoille, mihin Villekin avauksen heitti. Oskari mallaa nyt tosi korkeeta. Kyllä, nyt lähti tosi korkea heitto. Tämän pitäisi osua puihin, jos mieli, että jää korille. Mestari pelaajan tunnistaa siitä, että ottaa puut huomioon. Ja ei tähtää pelkästään kiekolla, vaan tähtää puihin, jotta se osuu ja tippuu korille. Kyllä. Sitten Aapo hakee kans sitä matalemman linjan. Ja se oli muuten Aapon ensimmäinen backhand-avaus. Niin oli, kyllä. Joo, nyt nähdään sitten lähestymispeliä, koska tää on nyt just sitä, mitä Fordissa tarvitsee. Tosi hankalia paikkoja. Pitää navigoida oikein tuolta välistä. Just näin, ja sieltähän se tulee hienosti siihen muutamaan metriin. Kyllä.
Ja se on tosi kiva, että yleisö on nyt vihdoin saanut tulla katsomaan näitä pelaajia ja pelaajat saa tuntea sen yleisön läsnäolo ja saa aplodit hyvistä suorituksista. Se on oikeasti tosi tärkeää. Tosiaan semmoinen 15-metrinen putti Lukakselle jäi. Moneskohan alarauta? Ai, kolmas alarauta. No. Kolmas. Joo, se, jossain vaiheessa se ääni rupeaa pikkuhiljaa ja menee pään sisään, että sä puttaamassa ja kuulet sen kolahduksen jo ennen kuin kiekko lähtee. Ja hieno pöydi sieltä Villeltä. Huhhuh. Kyllä, se oli kuin juna, joka lipuu tuon korin pohjille. Slicein arvoisesti. Ehdottomasti. Tuossa on todella kova spiini. Se spini. On täydellinen. Tuohon ei tuuletkaan tartu. Kyllä sitä kelpaa fiilistellä ihan loppuun asti. Uskomaton putti Ville. Tämä on tosi kova startti. On kova startti. Siellä on tuommoinen pieni kauneusvirhe, mutta tuommoisia nyt sattuu kaikille. Näin lähelle se Oskarin sitten tippui. Puuosumat oli tällä kertaa suotuisat. Joo, tärkeä ottaa siitä nyt pöydi pois. Tämä oli tärkeä. Et nyt ehkä saa se koneen rullaamaan. Ensimmäiset väylien pienet turhautumiset. Pelkät muistot vaan. Ja Aapolle ja Luukakselle siitä sitten paarit korttiin. Väylä 5, paar 4, 162 metriä ja oikealle taittelee tänne metsän siimekseen. Avaus pitäisi saada sijoiteltua johonkin näille main, että se lähestyminen olisi helppoa. Tuolla menee noita poteroita. Eikö tää taitaa olla vanha armeija-aluetta tää, missä tää Fordin rata sijaitsee? Joo, tää on vanha armeija-aluetta. Tuolla tosiaan on varmasti käyty sotaharjoituksia vuosikymmenten ajan. Nekin tuottaa itse asiassa noi poterot pieniä hankaluuksia. Et jos sä sinne joudut, niin sieltä ei saa minkäänlaista vauhtia, eikä oikein jalkaa kunnolla. Tää näyttää hyvältä. Ja hyvin. Ja on todella aluksi hyvä. Aluksi pieni puuosuma sieltä, mutta ei se haitannut menoa. Joo, ja tuossa näkee just, että Ville lähtee tähän heittämään, niin kuin heitetään metsäränni. Todella rauhallinen, kontrolloitu heitto. Tämä on se, mitä tässä voi käydä, mitä Oskarilla nyt kävi. Että lähdetään heittämään kovaa, ja sitten kun se puuosuma tulee, niin sitten ollaan todella kaukana. Et Ville ottaa ihan varmasti huomioon nuo puuosumat, mahdolliset puuosumat myöskin sillä, että heitetään hiljaa. Luukaksella. Mä luulen, että toi jäi ihan verrattain hyvään paikkaan kuitenkin toikin heitto. Siitä jää tosi pitkä lähestyminen. Aapo sieltä kämmeneltä taas hakee ja... No se osuu hyvin. Tää on kämmenelle tehty väylä. Joo, aika lailla samoilla kuin Ville. Se on todella kämmenelle tehty väylä. Tämä on nyt just se väylä, missä tulee näitä puuosumia varmasti eniten. Ja sitten se on ihan arpa onnea melkein, mihin se siitä lähtee. Joo, Luukaksellekin sieltä. Siellä ne kolisee ne puut nyt. Joo. Nyt siinä oli hyvä hysselinja heittää. Siitä aika suorakin linja näyttää. Tämä pitäisi pysähtyä. Tämä on nyt se etäisyys, mistä Luukas on putannut aika monta puttia jo tällä kierroksella. Ja nyt mä toivon, että se ei osu alarautaa enää. Hops. Vielä tää lähtee vasta toinen heitto tästä.
hyvin näyttää osuvan siihen. Hyvin näyttää, tuota kyllä, katsella. Kyllä. Kyllä, ja vielä lopuksi puuosuma, joka tiputtaa kiekon tuohon 3-4 metriä. Kyllä tekee ihan hyvää kierrosta tässä vaiheessa. Villellä on tosi kova startti siihen kattoo, että tosiaan se yksi kauneus virhe siellä kakkosväylältä, mutta muuten pelkkää birdiä, näyttäisi tästäkin birdi olisi tulossa. Joo. Ja tää on tää Fordin rata semmonen, että sä melkein oletat, että kyllähän näitä birdiä tulee. Niin. Mut sitten kun sä osut puuhun, niin sitten ne ongelmat alkaa. Ja nyt Luukaksa, nyt tää olisi kiva laittaa sisään, koska näitä nyt on ollut jo aika monta. Jälleen. Oliko neljäs? Taisi olla. Oskarilla siinä sai taisteltua paarin vielä. Joo. Vähän tommosen nihkeen alun jälkeen. Mä luulen, että Oskari saa pikkuhiljaa koneensa käyntiin. Ja sit hän ei oo siis mikään mahdotonta, kun Oskari rupeaa oikein pelaamaan. Opolle siitä paaria sitten Villelle. Yllätys, yllätys jälleen. Olisi birdiä tarjolla. Tosi kova startti Villeltä. 4 väylää, tai 5 väylää miinus 3. Ei ton paremmin kannatakaan pelata enää. My name is Johannes Högberg and today I want to introduce the Trust. This is the first midrange in a Royal lineup. It's really comfortable in my hand because it's not that deep. I always seem to get a great consistent release. I think the Trust has like the perfect amount of stability. Just has that dependable fade. The Trust is all about smooth control. You get it? Yeah. Väylä 6, 102 metrinen par 3. Tässä nyt on 2 linjaa, että voi täältä, mistä Tronekin lentää, täältä oikealta, tai sitten tuossa on tiukempi linja, toi sisälinja, mutta saas nähdä, mitä nämä meidän heittäjät sitten tähän valitsee. Mä tykkään heittää tuosta vielä kauempaa oikealta ja luottaa skippiin, että semmoinen matala heitto tuolta ihan kaukaa oikealta, koska sieltä skippaa mukavasti vielä ylämäkeen. Se olisi mun pelikirja, mutta mä en lähtisi neuvomaan kyllä näitä poikia. Ville ottaa sen sisäkurvin sieltä. Ihan ehtinyt kipata suoraksi kiekko. Joo. Mutta tuossa ei ole paha lähestymispaikka enää. Tietysti se harmittaa jokainen missattu birdi tältäkin väylältä, mutta et tosta voi kuitenkin paarin ottaa aika pienellä vaivalla. Ja Oskari ottaa. Ja Oskari lähtee hakemaan tätä leveitä. Juuri sieltä joo. Saattaa olla putilla. Ja Aapalo. Aapalo jälleen fore. Samaan puuhun, mihin Villenkin avaus osuu. Se on suosittu puu. Jaha, saisiko Luukas tästä nyt pelin käyntiin? Siellä on ollut tosiaan 4 alarautaputtia. Nyt täytyisi saada avaus mahdollisimman lähelle, niin saisi se yhden onnistumisen sieltä, mikä varmasti herättelisi sitten sitä hyvää pelifiilistä. Kyllä tässä vaiheessa olisi pikkuhiljaa tärkeää saada käyntiin, ettei tule sitä semmoista turhautumisen tunnetta. Ja tätä peliä mä niin kuin vähän kuin tarkoitin, kun mä sanoin, että aika kaukaa oikealta, mutta skipillä loppuu. Tulee pitkäksi, tosi pitkäksi nyt. Aaponkin lähäri.
Se oli pitkään tosi hyvän näköinen, mutta sitten tuolla on tommosia niin sanottuja näkymättömiä puita, joita ei pelaajakaan pysty ennakoimaan oikein. No, hyvä runi. Runi sieltä Oskarilta. Ja Apo on nyt ollut aika hyvä näissä pitkissä, vaikka ne ei ole mennyt. Niin ne on ollut aika rohkeita yrityksiä. Ja tässä nyt nähdään, että puttirallia saattaa tulla just tällaisella pelityylillä, että lähdetään hakemaan aina sisään. No hyvin saa pokin sieltä seitottaa. Kyllä, siis todella kylmäpäinen, siis, että bogiputti laitetaan tuolta. Paluuputti vielä, tämmöinen 12-13 metrinen. Todella hienoa. Ja hieno pöyli. No niin, nyt sen Luukas nostaa sitä. No niin. Nosta sitä vähän. Yes. 5 väylää piti sitä puttia kalibroida ja nyt se lähti. Oho. Yllättävä missi Villeltä. Harvinainen. Työtapaturma. Tässäkin vaikka Oskarinkin peli näyttää vähän takkuselta, niin se ei ole kuitenkaan kuin paha. Että tämä on se, että me oletetaan, että Oskarihan tietysti heittää niin kuin maksimaalisen hyvin koko ajan. Silloin se näyttää huonolta, kun se ei ole sitä. Se on vaan paarissa toistaiseksi. Väylä 7, 94 metrinen par 3. Tämä on näitä yksiä Fordin signaturen väyliä, eli korjon tuolla traktorirenkaiden päällä korotettuna. Ja sinne lähdetään sitten. Uskon, että nämä jätkät midaria lähtee painaa tämmöiselle väylälle. Midari tai ehkä ylivakaa väylädriveri, riippuen tietysti mitä tuossa hakee. Tässä ei mielellään halua heittää yhtään liikaa vasemmalle. Siellä on niitä samoja poteroita. Joutuu puttaamaan sitten tosi korkealle, jos sinne joutuu. Et mielellään vähän aikaisemmin alas ja sitten vaikka skipillä loppuu. Tämä on kuitenkin aika suotuisaa maastoa skipeille. Kyllä siellä vaan niitä puita on. Joo, siinä Oskarilla nyt on pikkasen heittolinjat hakusessa ja tuntuu, että sormiin jää aika moni heitto. Ja sitten joutuu lähestymisellä pelastamaan. Tämä on nyt se riski, että jos lähtee liikaa tuonne vasemmalle, niin sieltä saattaa joutua juuri tuohon poteroon. Ja se on sen metrinkin ylimääräinen nousu tuohon vielä korotettuun koriin, niin se tekee siitä vähän hankalamman. Katsotaan, saako Aapo nyt ainoana pelattua sinne ihan korin lähelle. Kaikilla on nyt vähän karannut sinne ja tänne. Tämä oli hyvä heitto. No, kyllä, tulee putille kuitenkin. Ja nyt on mun mielestä mielenkiintoista katsoa, että jatkaako Aapo edelleen sitä linjaa, että kaikki laitetaan täysillä sisään. Nimittäin tossa on kova riski, jos menee ohi. Mutta toisaalta, miksi ihmeessä kukaan puttaisi ohi? Se on ihan täysin totta. Oi. Ja nyt puolestaan Oskarilta lipsahtaa heitto. Pari käteenjäämistä tullut. Mä luulen, että sieltä on sellainen ylikompensaatioilmiö, että pidetäänkin vähän löysästi. Ikävät rollit sieltä Luukakselle. Haki vaan tuohon safetyä korin alle, mutta siitä renkaista pikku osumaa ja rollailee taaksepäin. Ei se nyt kuitenkaan liian pitkälle mene. Joo, ei se pitäisi haiteta. Ja Oskar yrittää väkisin runnoa sisään tuolta aika kovalla putilla. Siitä seuraa tosi paha paloputti. Nyt Aapo. Tämä sisään.
Oi. Jää paluuputtia taas jälleen kerran. Joo, pakko kuitenkin ihailla tuota päättäväisyyttä noissa puteissa, että siinä ei todellakaan lähdetä anelemaan armoa. Mutta nämä on nämä korotetut korit, jotka tuottaa kaikille vähän ylimääräistä päävaivaa. Kyllä, ja nyt oli Villellä toinen putti, missä heti putkeen. Toivottavasti saa korjailtua ensi väylälle. Täytyy huomata, että Villellä ei ole vielä ainuttakaan paaria tältä kierrokselta. Oi. Siinä se nyt sitten nähdään, se kostautui se yritys Oskarilta. Nyt ollaankin sitten seuraavaksi tuplapokia puttailemassa. No, Aapolle taas hieno sieltä. Joo, kyllä sen paloputit laittaa. Kyllä. Ja onhan siinä vinha perä, että eihän seiftaamalla opi muuta kuin seiftaamaan. No saa kuitenkin Oskarikin se tuplapokin nyt tehty. Siitä olisi voinut vielä jatkuu hetki aikaa toi puttaaminen. Joo, onneksi hän säästi itsensä ja meidät siltä. Koska se ei ole koskaan kiva katsoa, kun pelikaveri lähtee vetämään puttirallia ja sitten siellä päässä alkaa soida Pelle Hermannin tunnusmusiikki ja sitten pyöritään korin ympäri kiekon kanssa. Hyvin saa Luukas sen paarin pelastettua. Jätäkö nykynuoret enää Pelle Hermannia? Se voi olla, että ei tiedä. No, tälle väylälle tällä kertaa paar oli hyvä tulos. Juuri näin. Sitten siirrytään väylälle 8, joka on 170-metrinen paar 4. Ja tiukka on väylä, mitä pitkin lähdetään avaamaan. Se taittaa hiukan tänne oikealle aluksi, niin kuin tässä nähdään. Ja sitten lähdetäänkin luikertelemaan kohti koria. Mites sä, Jaani, tämän pelaisit? No, mä pelaisin tuohon fore-avauksen, tuohon niin sanotulle vanhalle korin paikalle. Se on semmoinen 90-metrinen heitto. Siitä on ihan suora linja korille. Ja tässä on kyllä fore on varmasti se kun suosituin vaihtoehto, tai sitten se pitää kääntää tosi aikaisin yli ton avauksen. Kuten lyst Luukas lähtee heittämään jyrkkää Anheiseria. Hyvin pysähtyy ja onneksi. Just tuossa on se vanha korin paikka. Joo, toi oli 3 metriä vanhalta korilta. Ja tää on ollut tän kierroksen vaikein väylä. Tää on pelattu 4,67 keskiarvolla, eli 0,67 yli paarin. Se kertoo jo jotain tästä väylästä. Ja toi on todella tiukka toi loppu. Ja tosta esimerkiksi, mihin Aapo heittää, niin väylä. Ei sieltä oikeastaan enää birdia voi tehdä. Et siinä tulee jo niin iso tosta kulmasta, että jos sinä haluaa pitkin sitä loppupilliä heittää, niin joutuu heittämään todella jyrkkää sitten semmoisia taikatemppuja, että semmoista kiekkoa ei olekaan enää, joka sen linjan lentäisi. Mille pienet puuosuma, mutta ei onneksi mennyt syvälle sinne. Ei, mutta tostakaan ne pääse tekemään heittoliikettä niin, että sen kiekkonsa saisi tarpeeksi kovaa. Sitä ei aika pitkä matka vielä kuitenkin korille. Ja tää on liian suora. Aika lailla samoihin kuin Aapolla. Hyvin jyrkkä antsa forella, jonka sitten pitäisi palauttaa kuitenkin todella hitaasti. Sinne jonnekin mörrimöykyn vierashuoneeseen joutui Aapo. Oskari on pikkasen vielä syvemmällä tässä, että niin kuin näkyy, niin aika jyrkkää kulmaa hakee siellä. Nyt pitäisi jäädä johonkin pelikelpoisen paikkaan.
enpä tiedä jäikö. Näyttää tosi vaikealta. Ja toi on just toi vaikeus, että vaikka periaatteessa sä näet väylän ja sulla on siinä ihan avointa, että jos et sä pääse kunnolla heittämään, tekemään heittoliikettä, niin se on game over siltä osin. Ja sitä on tosi paljon just täällä Fordissa. Tämä on, se oli siinä nyt täydellisellä paikalla. Just näin. Katoha. Uhho. Siinä oli melkein tämmönen eagle throw in noin 90 metristä. Kyllä. Ja backhand rolleria, kun Oskari mallailee tällaisessa maastossa. No, mikä ettei. Nyt katos ihan täysin kyllä. Kameramieheltä niin iteltäkin. Joo. Ei nähnyt kyllä. Joo, mä olin kuulevina niin ainakin 3 isoa kopsahdusta ton heiton jälkeen. Ei siinä Villelläkään helppo paikka ole kyllä. Ki osuu moneen puuhun ja saas nähdä mihin päät. Aha. Sen verran syvällä metsästä lähdetään apsilla. Joo. Sekin jää vajaaksi. Ja mä oon tässä vaiheessa jo menettänyt laskupääni. Mä en tuolla nopeasti laskettu, olisikohan toi ollut sitten 4. heitto Villeltä. Tää on nyt tämmöstä pajatsotyylistä snappailua, koitetaan laittaa kiekko pystyssä jonnekin tonne. Koriaahan nää pojat ei tietystikään nää, tai miehet, ne mitään poikia ei enää ole. Ja todennäköisyydetkin osumiseen on suunnilleen samat kuin pajatsossa. Ihan hyvä yrityksen sieltä Aapo sai kuitenkin, joo, mutta oli kyllä, oli kaukana. Niin, tässä nähdään nyt Ville paikka. Luukas on ainoa, joka tästä selviää alle paarilla. Tai siis ylipäätään paari tai parempi. Niin, kyllä, kyllä. Vähän näyttää siltä, että mulla on tässä nyt aika, etäkään Villelle vielä varma. Varma poki, oi. Sieltä se läpi tulee. Birdillä voittaisi tosi nyt paljon. Kyllä, just mä en sano sama, että tää olisi nyt tärkeä laittaa. Sieltähän Luukas sen naulaakin. Joo, ja nyt näyttää siltä, että Luukaksella on lähtenyt toi putti kulkemaan. Et siinä oli alkurundilla aika paljon vaikeuksia. Noita alarautaosumia, mutta ehkä se vaati sen. Nyt se on kalibroitu. Ai ai, ikävä vielä. Oskarilla vaikeudet jatkuu. Joo, tää kierros tällä hetkellä. Mennään jo 3. Se on 2 plus päälle. 3 tuloksista. Niin. Joo, kyllä. Joo, 2 kyllä päälle, totta, tätä. Totta. Joo, 2 päälle tätä ennen, mutta nyt sitten tulee jotain. Jotain ihan muuta. Niin, taitaa olla tupla bogi tossa nyt, mistä Oskari nyt lähtee sitten puttaamaan. Joo. Ja tää on salakavala rata ylipäätänsä tää Fordi. Se tuntuu helpolta. Aina jokainen väylä näyttää helpolta silloin, kun sä oot tiillä. Mutta se kakkosheitto paljastaa sen, että ei tämä ollutkaan helppo. Väylä 9, 78 metrinen par 3. Taas ollaan tiukassa metsäkäpissä, mistä pitäisi päästä läpi. Ja täällä on tämä kumpu, mikä nousee. Sitä ennen on toi lampi, se on OB-aluetta. Vaikka on lyhyt väylä, niin ei mitenkään helppo. Ei, tuossa on käytännössä pakko heittää tuon lammen yli. Koska
se OB-alue jatkuu tosi paljon myöskin leveälle tuosta lammesta, ja jos osut puuhun, niin käytännössä kakkosheitto lähtee dropshotilta, jos se vaan jää tuonne lampeen. Mutta nyt täydellinen. Noin. Osuu tolppaan. Ehkä se peli on nyt käynnistynyt. Kyllä se näyttää nyt siltä. Siellä huomasitko, Hirsimäen Janne pelasi matopeliä tuolla taustalla. Ei taida nykynuorissa tietää matopeliäkään. Janne siellä 3.30 kädessä. Ja nyt Villen pitäisi nyt saada jotain tehtyä tuolle karmeelle bogi-bogi, tupla-bogi putkelle. Tää näyttää OB:lta, joo. Aika värikäs on Villen kortti kyllä, ei yhtään paaria. Joo. Ja nyt, tuliko Oskarilla kuitenkin? Näytti jäävän sinne metsään vasemmalle. Joo. Hieno lähestyminen Aapolta. Tuossa siis tyypillisesti, jos sä osut puuhun, niin se melkein aina tippuu OB:lle. Mutta tässä oli jo parikin puuosumaa ja lopputulos oli suhteellisen armollinen sitten kuitenkin. Tää olisi Ville nyt tärkeä yrittää naulata vaikka korkeaseen ylämäkeen puttaakin. Vähän yli. Vähän yli ja jää vielä tommonen aika kinkkinen paikka, noin tiheitä noin puskat tuolla. Että pääseekö edes kunnolla puttaamaan vai pitääkö turvautua kämmenheittoon? No sieltä yrittää sitten kuitenkin tommoista lännenmiehen lonkalta puttia. Oi. Ei mennyt. Se on nyt ollut vaikea nämä Villen viimeiset väylät. Se alkoi niin hyviä. Tämä on ollut vaikeaa oikeastaan nyt kaikille. Et harvoin näkee tuommoista violetin väriä noin paljon kärkikorteissa. Joo, Luukas on nyt ainoa, kenen peli on parantunut tätä etuisia loppuukohden, kun ollaan menty. Ja siellä on nyt hyvin otettu pöydääkin pois, ja Luukas on tällä hetkellä -2 tuloksessa. Tällä kierroksella siis. Joo, nyt vaan pitäisi kasata pää ja lähteä tonne seuraaville väylille ikään kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan. Joo, ja tämähän ei helpotu nyt missään nimessä tää rata. Ja tässä nähdäänkin tätä meidän kortin tuloksia ja myöskin tämä top 10. Niklas Anttila on sieltä kivunnut -4. Aloituksellaan kärkeä jakaa Luukaksen kanssa, ja siellä on Lehtisen Lauri ja Jesse Nieminen ottanut kanssa tosi kova startin. Joo, noin meidän ensimmäisen kierroksen Feature Cardin miehet Lehtinen ja Nieminen on hyvin lähtenyt tekemään nousua. Kyllä, ei mitään, hei, kiitoksia tästä etuisista ja pistä kanava tilaukseen, tykkää tästä videosta, kohta nähdäänkin takaisin parissa. Moi moi!